Terve vaan YouTuben väki. Tänään olisi tämmöstä vähän erikoisempaa herkkua tiedossa, nimittäin. Coca-Cola Zero totta kai. Mitä sen olla pitää. Ja sitten tuota niin... Täältä löytyy vielä lisääkin kaikkea erilaista täältä. Repun puolelta. Panteri Mix. Miss X. Turkish Pepper Hot and Salt. No mutta miksi tämmöiset määrät möyhää ja mässyä ja möötiä ja kaun päälle vielä kopia ja printpaperia? Minkä takia? No sen takia arvoisat katsojat, että tämmöinen tuli tänään meille postissa. Näkyy näkyykö sen toikin tänne? Oi oi oi. Tämmönen. Paketti. Mitähän tää auki? Taisi jotenkin saa pelotaksi. Piruhan kaavalla yhdellä kädellä. Katotaas. Mitä sieltä paljastuu? Oho. Oho! Legend of Zelda Skyward Sword Limited Edition Pack. No huhhuh. Oi oi oi. Battle the enemy like never before as the Wii Remote Plus controller will transform the Legend of Zelda experience. Wield weapons with inch perfect precision and prepare for a new level of strategic swordplay as you become Link and fight the spread of evil. Vähän se on oikein ottanut postissa kurttua tuohon kulmaan, mutta... En oo onneksi niin tarkka kuin yksi Jarkko, joka on vähän sairaaloisen tarkka niistä tuosta. Kautas me taas. Miten sitä aukeaa? Se on teippejä näköjään. Otetaan teipit pois. Ai ai, toivottavasti että me repeetään. Hieno laatikko. Se ei nyt auta sitten. Sisällönhan takia näitä ostetaan eikä tän ulkokuoren. Vai mitä Jarkko? Voi piru tässä näitä teippejä. No se ei nyt auta. Se ei nyt auta sitten. Kattokaa nyt. Ihan menis mäkymäseksi. No, mutta, mitäs täällä paljastuukaa? Pahvilaatikko, kyllä. Tässä on täytyy pääasia. Se videopeli itsessään. Onpa tekstiä, En rupea lukemaan kyllä. Dolby-äänetkin löytyvät. Sitten. Voipussi. Tänne voisi vaikka säilyä irroneita sormia tai varpaita, jos semmoista harrastaa. Sitten on Zelda Symphony. Symphony CD. Tai kaikki kuvia noista linkeistä. Ja tuossa on tuo kukurilinkki. Ja tuo on hauska tuo linkki. Sigeri Majamoton nimmari. Nyt löytyy sekin sitten, jos joku... Muista ennen epäily, että ei löyty, niin nyt ainakin tietää, että löytyy. Over 200 Nintendo staff have worked. Koji Kondo. Ja Eiji Anuma. Oh, munaksi sanotaan kaveriporukassa sitä. Ja kyllä. Iloisia japanilaisia. Kaa nyt totakin. Laittaa vähän tuolta... Tuolla on vaikka minkälaisia naamoja. Tuo on varaka mulkku jätkä. Huhkutalisia kädet. Sitten joo, symfonialevy. Jokainen biisiä tässä on. Cannot be played on a viikon, niin sulle. Niinpä, viila on vähän ominaisuudet rajatut. Linkki, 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 linkki. Kaikki on linkkejä, kyllä. Sitten on nää lakitekniset paprut. Paristoja, minkäs merkkisiä paristoja japanilaiset käyttävät? Makselia.
Huhhuh. No niin, se Japania on onneksi aika paljon mukana, niin... Joka nää menee vanhaksi. 2016, eli nää on tehty heinäkuussa 2011. Eikö suht tuoreena pakattu? Tiesti millä se pelikin on valmistunut oikein. Ja. Sitten on vielä nää lakitekniset paperistot täällä, mistä kukaan ei koskaan tavoin, mutta silti nää kuuluu säilyttää pelilaatikossa, että voi sanoa, mistä myöhemmin myydä. Near mint conditionissa nää jutut. Hetkinen, joku tässä nyt jotain vielä. Niin joo. Tämä suurin suostaa videopeli on Wii Motion Plus Inside. Tämmönen. Vähän raskaampi kuin normaali itse asiassa. Ja kyllä tää lipsinkin voisi olla melkeinpä kultainen. Tää on vissi haitoa kultaa. Et sinällään sijoitus oli hyvä. Miksi nää napit on valkoisia? Ihan oikeesti. Onko ne muillakin? Varmaankin sitten. Tuonne saisi laittua sen Motion Plusan kiinni, jos haluaa. Olisikin ihan vitsillä laittaa Motion Plusan Motion Plusan vielä kiinni, niin saisi tupla tarkan tarkkuuden sitten. Mutta eipä tässä. Nyt on varmaan edessä se illan hienoin hetki. Odotettu tuokio saa laittaa. Laittaa limut kylmään ja avata karkkipussit ja möyhiä Zeldaa, kun arvon vuonna 91, kun ensimmäistä Zeldaa rupesin möyhäämään. Ootas, mitä taas Bowseri siellä päällä. Päälle. Ei ekt. Ai siellä ei oo mitään. Vai hyvä. Hyvää ruoka haluu. Noi se hymyili, kun se sai peli sisäänsä. Näihin kuvia, näihin tunnelmiin. Ruvetaan sit Zeldailemaan. Elikkäs näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä taas. Tähän. Mihin siihen? Ei. Tähän. Juokaa maitoa, pysy luut kunnossa. Älkää karpatko, älkääkö mulkkuja. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä taas. Tähän.